No niin, kuulkaa, hear ye, hear ye. Nyt kello on 10:55 sunnuntai-iltana ja viime sunnuntai-iltana 11 aikaa mä lopetin syömisen. Give or take. Ei ruveta legalistisiksi, jos sieltä unohtuu minuutti välistä ja mukamas ei tuu vuorokausi täyteen, ei sillä ole väliä muuta kuin fariseuksille. Tämä nyt päättynyt 7. vuorokausi, niin se on ollut kaikkein vaikein nyt. Aamulla kun heräsin, niin siis se ylösnouseminen oli niin vaikeaa. Mä raahauduin tänne alas sohvalle ja silmät ei meinannut pysyä auki, vaikka mä olin nukkunut ihan hyvät yöunet. Liikkuminen tuntui hitaalta ja vaikealta. Siinä on varmaan joku psykologinen vaikutus, että sitä vähän niin kuin tietää, että se on kohta päätöksissään, niin tuntuu siltä, että onpas pitkä vuorokausi edessä. Mutta kyllä tässä vähän saatiin kotona siivoskeltua ja oltiin lasten kanssa. Sen mä oon huomannut, että paria semmoista, että kun ei millään jaksa semmoista kohtausta lukuun ottamatta, niin edelleen on semmoinen olo, että jaksaa olla kärsivällisempi vanhempi. Semmoinen murtuneisuuden tila tietynlainen on saavutettu, että huomasin, että mua todella epäitsekkäämmin kiinnostaa pysähtyä ja ottaa oma lapsi tuohon iskän syliin ja jutella sille ja kysyä, että mitä sulle kuuluu ja rohkaista ja siis enemmän kuin normaalisti. Että semmoinen myötätunto on kasvanut ja se on yksi niitä asioita, mitä mä paastolla haenkin, on semmoinen liikuttuneisuuden tai empatian, sympatian kyky, jonka mä koen, että se siinä kasvaa. No tämän päivän mä oon sitten pikkuhiljaa joskus 10-11 aikaa aloin juomaan sitten mehua. Tai itse asiassa mulla oli siis punajuurimehua, inkiväärimehua tai puristettu inkivääriä ja kombuchaa. Alkoholitonta kombuchaa tietysti. Tai siinä lukee alle 0,5, eli niin alkoholitonta kombuchaa kuin sitä voi saada. Tai mitä löysin kaupasta. Tässä onkin jännä juttu ja tämä perustuu siihen, että mä olin edellisellä kerralla, kun mä olin paastolla, niin mä en oikein ollut varma vielä, että onko paaston aika olla ohi. Ja mä kysyin taivaaiselta, että jos mä tästä voin lopetella tämän paaston, niin kerro mulle, että mitä mä ostan kaupasta paaston lopettamiseen. Ja nyt hear me out. Mä en ole tutkinut asiaa ollenkaan, mutta mä kuulin ja englanniksi usein kuulen taivaaisen puhetta, siis pyhän hengen puhetta, niin mä kuulin, että celery, ginger ja sitten hetkinen, mikäs toi nyt pätkii vielä, en ole vieläkään syönyt, tämä punajuuri, eli beetroot juice. Nämä kuulin ja no mä kuuliaisesti menin ja ostin ne kaupasta ja niin ja kombucha, ne oli ne jutut. Ja ostin ja tulin kotiin valmistautumaan jo hyvissä ajoin ja mä rupesin lukea, mitkä niiden niin kuin, funktiot tavallaan on. Niiden selleri oli just vatsan hyvinvoinnille ja punajuuri oli myöskin sille ja tasapainottamaan ja maksan hyvinvoinnille ja muuta. Ja katsoin netistä, niin siinä luki, että ne on nimenomaan tosi hyviä paaston lopetusmehuja. Ja mulla ei ollut hajuakaan. Mä en tiennyt siis, ei ollut niin kuin sen enempää hajoittaa kuin piima vai sitruunamehu vai jotain siltä väliltä. Mutta nämä mä sain ja mä ostin ja tulin kotiin ja tutkin. Ja selleri, josta en varsinkaan tykkää, punajuuri on myös semmoinen mun ihan, voidaan sanoa inhokki. Mun mielestä se maistuu mullalle. Niin kuitenkin, et siinäkin mielessä kun ajattelee, että no miksi mulle olisi tullut
intuitiivisesti mieleen just nämä mehot kun, tai omista ajatuksista, kun en mä tykkää niistä yhtään. En todellakaan, en edes hot wingsien kanssa syö selleriä. Yökä. Se olikin vaikea muuten saada alas. No, tällä kertaa siitä muistista tosiaan ostin noita mehoja ja niitä juonut tuossa. Siis ei paljon, se oli joku 0,5 litran punajuurimehuja, joku 7 desi kombuchaa ja tota noin, niin sit se selleri, ei kun, mikä tää nyt on, vieläkin pätkii, ginger eli inkivääri, niin inkivääri sitä tiivistettä, niin sitä join jonkun verran. No se on pieni pullo, niin siitä kaadoin sen kombuchan sekaan. No joo, siinä se oli. Ja voitte arvata, että kun sille kropalle alkaa antaa jotain, niin pikkuhiljaa alkaa tulla kyllä niin kuin nälkä. No vieläkään ei ole paha nälkä, mutta niin kuin se on jo sen verran kutiteltu, että semmoinen hiuko alkaa olla melkoinen. Ja onkin tässä koittanut lukea tämmöisiä vuodenvaihteeseen liittyviä profetaalisia tekstejä ja samalla katsellut sitten ruokaohjelmia. Ja aamulla paino 79,9. Ei ole ollut sitten kuin yhden kerran viimeisen 20 vuoden aikana niin alhainen paino mulla. Tai ehkä yli 20 vuoden aikana. Että aika. On ollut vähän semmoinen kuikkaa olo jo. Ja tosiaan niin kuin pohkeessa tuntuu pelkkä kävely raskaalta. Ja sillä että ei vitsi, pitäisikö kävellä portaat, nekin tuntuu raskaalta. Mutta ei silti niin, että olisi mitenkään kärsimässä. Se on vaan semmoinen, että hei, kyllä tämän kestää. Eli tämä 7. päivä on mennyt näin. Ja mä päätin, että mä en kuitenkaan tämän pidemmälle en jatka paastoa, koska huomenna aamulla täytyy mennä töihin. Niin mä rupesin jo tosiaan sitten 6,5 vuorokauden kohdalla juomaan vähän niitä mehuja. Ja nyt sitten, kun vuorokausi on vaihtunut, mulla odottaa tuossa tomaattisoppa ja munakokkeli. Ja kiitos Herralle, kiitos Jeesus ruoasta, niin meinaankin maistaa tässä näistä. Voi ja voi, että kun se maistuukin kielen päällä, niin... Niin hyvältä, niin noin makunystyrät on sen verran niin kaivannut ruokaa ja ei ole saanut mitään semmoista makua suuhun, paitsi puolikkaasta lihaliemikuutiosta tänään. Oi, se oli muuten hyvä. Mutta joo, siinä noi tuntemukset tältä paastolta. Ja summa summarum tästä 7. päivästä, että totally worth it, eli täysin sen arvoista. Ja... Niin kuin Raamatusta ollaan luettu, niin Jumala palkitsee ne, jotka paastoaa siis oikeista syistä. Eli etsii hänen kasvojaan, pyrkii jättämään joitain asioita elämästään pois, jotta voisi keskittyä tähän yhteyteen. Niin sanotaan näin, että jos minä kurottaudun häntä vastaan, niin hän on varmasti ylipuolitiessä vastassa. Joten maistanpa tuosta vielä... Munakokkelia. No joo, yksinkertaisia kauniita makuja. Näiden kanssa sitten nukkumaan. Toivottavasti ei tule hirveä hiuko tai nälkä, mutta mä ajattelin, että jotain ravintoa saisi tuossa nyt jo. Että voi huomenna ruveta syömään sitten kiinteämpää. Eipä siinä mitään. Tämä tämmöinen raportti, tämmöinen blogi. Tämä loppuu tähän, mutta katsotaan, että teenkö videon, että tuleeko mulle tämmöinen realisaatio, että mikä oli taivaan isällä vielä tässä niin kuin työn päällä, että kun nämä paaston ikään kuin ne breakthrough, eli nämä tämmöiset läpimurrot, mitä paastossa voidaan saavuttaa, niin ne ei aina näy paaston aikana, vaan paaston jälkeen. Ja niin, että jos tulee jotain ilmiselvää, niin nehän raportoi.
Ja kehotan suakin, jos olet uskova tai vaikka et olisi uskova, niin kokeile paastoa. Mutta samalla niin älkää nyt ottako mallia niistä, jotka paastoo pitkään heti. Baby steps. Vaikka yksi vuorokausi. Taikka vaikka aloittaa pätkäpaastolla ja sitten ottaa viikon pätkäpaastolun jälkeen yhden paastovuorokauden vedellä. Taikka jopa niin baby steps, että kokeilee yhden mehupaastopäivän vuorokauden. Ja semmoisen vinkin voi vielä antaa, että itse olen tykännyt aloittaa paastot illalla, joskus 8 aikaa. Silloin se tuntuu jotenkin, silloin sä nukut jo siitä ensimmäisestä paastoajastasi hyvän 8 jopa 10 tuntia. Tai siis sä nukut siitä sen 8 tuntia ja sä oot hereillä vielä pitkään, että sä parhaimmillaan otat semmoisen 14 tuntia paastosta, ekasta paastopäivästä jo sillä lailla pois, että kun sä jätät vaan 8 jälkeen illalla ruokailun pois. Sitä ennen kuin syö hyvin, niin ei tule illalla vielä nälkä ja aamulla onkin sitten hyvä jatkaa jo melkein yöllä alkaneesta paastosta. Ja siitä se englannin kielen aamupalan sana tuleekin, breakfast. Se on break fast, eli rikkoa paasto. Mutta tosiasiallisesti, jos illalla syö ja aamulla vetää taas jotain croissanttia naamaan, niin ei siinä paasto ole kerinyt alkamaankaan. Mutta teoriassa, että tälleen, tuommoinen knoppi vielä tähän loppuun. Siunausta. Kiitos, jos olet jaksanut katsella ja jos on kysyttävää, niin pistä. On se namia, on se namia. Oppii arvostaa yksinkertaisiakin asioita, kananmunaa ja tomaattikeittoa. Piti vielä kahvista puhua. Eilen jätin kahvit juomatta sitten kokonaan. Mennäisin keittää aamukahvia, vaikka mä olin ajatellut, että mä loppupaastosta sitten teen niin, että jätän kahvinkin pois. Ja sitten mä keitin kahvin ja se oli mulla tuossa jo edessä aamulla, niin kun mä menisin ottaa kahvia, niin kuulin vaan sanan stop. Mä olin sillä että ai niin joo, aivan. Piti kahvi lopettaa. No, en juonut kahvia. Ajattelin, että no vitsi, tuleeko hirveä päänsärky, mutta kuulin vaan sanan, että I got you covered. Joten mä ajattelin, että no, asia kunnossa. Ja siinä menikin koko päivä, vasta illalla jossain kohtaa rupesi tuntua tuolla ohimossa, niin kun rupeaa tuntua semmoinen migreeni homma, semmoinen särky. Mä en tiedä, olisiko mun pitänyt olla vielä tavallaan niin kuin hihulimpia ja todeta, että sä sanoit, I got you covered, että se kestää vaikka kuin pitkälle. Näin mun olisi varmaan viisainta ollut tehdä, mutta sitten puranen ne kofeiinipillerin välillä ja otin sillä lailla vähän ennaltaehkäisevästi. Ehkä siinä oli pieni ripaus epäuskoakin minulta, mutta en usko, että tämä on niin kuin mikään kovin raskas juttu. Otin pari kofeiinipilleriä siinä 6 aikaa, niin ei mitään päänsärkyä. Ja tähän asti on tultu sitten seuraava vuorokausi ilman kofeiinipillereitäkään. Siis ylivuorokausi jo ilman kofeiinia, ei päänsärkyjä, ei migreenejä, ei mitään, että aivan hyvä. On kuitenkin sen verran paljon juonut kahvia, että normaalisti kyllä kokonainen vuorokausi ilman kahvia, niin kyllä rupeisi päätä särkeä. Ehkä nyt on hyvä tästä ottaa vähän iisimmin sen kahvinkin kanssa, mutta en mä sitä varmaan kokonaan lopeta. En koe tällä hetkellä siihen tarvetta tai johdatusta tai mitään muutakaan. Joo. No niin, olisiko tämä nyt sitten jo lopullisesti siinä? Joo. Hei hei, moi moi.